Laura Late-Mäntylä on teologian maisteri ja yliopistopappi. Hän toimii Helsingin yliopistolaisten pappina ja on erityisesti myös seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen pappi. Tällä hetkellä pääpaino hänen työssään on sosiaalisessa mediassa. Hän on ollut käynnistämässä LGBTIQ People of Faith -uskontodialogia, jossa jaetaan vähemmistöjen elettyä todellisuutta. Hän on toiminut 90-luvulta asti kansainvälisissä ekumeenisissa ja vakaumusdialogisissa verkostoissa. Kuulun itse sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin ja koen syrjintää kehoni koon takia. Rasismia kokeville pyrin olemaan hyvä liittolainen. Toivotetaan aplodien saattelemana lavalle Laura Late-Mäntylä, ole hyvä. Hyvät naiset, herrat ja muut antirasismista ja liittolaisuudesta vähintäänkin kiinnostuneet ihmiset. Kun mä aloin miettiä tätä mun puhetta, niin se tuntui tosi vaikealta. Törmäsin nimittäin heti siihen, mikä mulle on vaikeaa antirasismissa. Termit. Mä tunnistan, miten mua pelottaa, että mä käytän vääriä termejä väärissä yhteyksissä. Mä muistutan kuitenkin itseäni aina heti siitä, että hei, rauhoitu. Rauhoitu ja mieti, mikä on oleellista. Mikä on oleellista liittolaisuudessa? Tärkeintä on, että asioihin pureutuu eikä vaikene, vaikka tiedossa olisikin vähän syyllisyyttä ja häpeää. Nehän meillä liittolaisilla on aina seuranamme, mutta ei ne tapa. Niitä voi käsitellä. Lyhyet määrittelyt siis. Liittolaisella mä tarkoitan sellaista ihmistä, joka on sitoutunut toimimaan syrjintää vastaan, vaikka ei itse kuulu kyseiseen syrjintää kohtaavaan vähemmistöön. Tänään mä tarkastelen liittolaisuutta nimenomaan suhteessa näkyvään vähemmistöön kuuluviin ihmisiin. Näkyvään vähemmistöön ajattelen kuuluviksi niitä, jotka on ulkonäöltään valtaväestöstä, enemmistö suomalaisista poikkeavia ja joihin rasismi henkilökohtaisesti ja rakenteellisesti osuu. Ja se osuu kipeästi. Siksi näkyvään vähemmistöön kuuluvat itse ei voi rasismia unohtaa. Tuntuu absurdilta edes sanoa näin, mutta mä haluan sanoa sen liittolaisena. Valkoisena ihmisenä mä voisin nimittäin olla näkemättä sitä, ellen olisi tehnyt töitä sen kanssa, että nykyään mun silmät on enemmän avoinna myös rakenteelliselle rasismille. Mutta mun pointti on kuitenkin se, että me ihmiset muistetaan yleensä ne asiat, joista me itse kärsitään. Me muistetaan ne asiat, jotka uhkaa meidän omaa psykologista turvallisuutta. Liittolaisena on tärkeää, että me pyritään rakentamaan turvallisempia tiloja. Muista siis aina järjestäessä tilaisuuksia linjata turvallisemman tilan periaatteet. Ja muista pitää huolta representaatiosta, eli siitä, että ihmiset saa itse olla kertomassa omaa tarinaansa. Eikä aina vaan omaa tarinaansa, vaan puhumassa eri yhteiskunnallisista aiheista omasta näkökulmastaan. Myös ne vähemmistöihin kuuluvat. Voisin puhua näistä teemoista paljonkin, mutta tänään keskityn liittolaisuuden muihin ulottuvuuksiin. Haluan ennen kaikkea rohkaista jokaista olemaan liittolainen. Ihan jokainen voi olla antirasisti. Niin kuin Koko Hubara sanoo, antirasismi on ennen kaikkea lähimmäisen rakkautta. Mä mainitsin psykologisen turvallisuuden. Psykologinen turvallisuus tarkoittaa sellaista tilaa, jossa on mahdollisimman vähän niitä tekijöitä, jotka voi aiheuttaa ihmiselle syyllisyyttä, häpeää, pelkoa tai arvottomuuden tunnetta. Nehän on semmoisia tunteita, joita me ihmiset luontaisesti jotenkin kavahdetaan. Rohkea on se ihminen, joka uskaltaa astua tilaan. On se sitten fyysinen tai henkinen tila, mutta semmoiseen tilaan, jossa on uhkana kokea häpeää, pelkoa, syyllisyyttä tai arvottomuuden tunnetta. Rohkea ihminen astuu siihen tilaan, jossa se oma psykologinen turvallisuus on uhattuna. Helppoa se ei ole. Mutta ei kai kukaan meille helppoa elämää luvannutkaan. Ja omasta mielestäni paljon oleellisempaa kuin elämän helppous ja kepeys
on se, että elämä on merkityksellistä. Liittolaisen elämä on syvästi merkityksellistä. Yläasteella 80-luvun lopussa mä kirjoitin rasistisen aineen. En mä sitä itse sellaiseksi ymmärtänyt tai tarkoittanut. Mun äidinkielen opettaja luki sen mun aineen ääneen koko luokalle. Hän ei kertonut, kuka sen oli kirjoittanut, mutta hän teki kyllä selväksi, että minkä takia näin ei olisi saanut kirjoittaa. Siihen mun aineen yhteyteen hän oli kirjoittanut: sillä asiantuntemuksella, jota tietämättömyys teettää, tyttöseni. Se aiheutti musta valtavan vastareaktion. Ja muistan, miten mä järkyttäneenä uhosin mun kavereille. Se opettaja ei olisi saanut tehdä noin. Mulla on oikeus mun mielipiteeseen. En ymmärtänyt, mitä oli muka tehnyt väärin. Mä ajattelin pitkälle tälle vuosituhannelle asti, että se, mitä mun äidinkielen opettaja teki, oli todella väärin. Ajattelin, että oli kyllä oikein, että se puuttui siihen rasismiin, mutta sen olisi pitänyt tehdä sen olaamatta mua. Olisi ollut parempi keskustella mun kanssa aiheesta kahden kesken. Nyt mä ajattelen toisin. Mä en usko, että tuossa tilanteessa mun häpeääni olisi voinut mitenkään välttää, vaikka se olisi kuinka lempeästi puuttunut siihen asiaan. Ja onneksi se opettaja puuttui. Tietenkään hänen ei olisi pitänyt käyttää ilmaisua tyttöseni. Se ei ole koskaan oikein. Mutta rasismiin tulee aina puuttua. Aina. Niin tällaiseen aukilausuttuun kuin siihen rakenteissakin piilevään rasismiin. Mun uhoamisesta huolimatta mä jäin nimittäin todellakin pohtimaan, että mitä mä olin oikein tehnyt väärin. Mä mietin, että miksi se opettaja, joka ei yleensä puuttunut mihinkään huonoon käytökseen, niin miksi se otti niin jyrkän kannan suhteessa siihen, mitä mä olin kirjoittanut? Liittolaisen pitää valita viisaasti ne hetket, jolloin kannattaa kutsua toista oppimaan. Jolloin kannattaa lempeästi ja rauhallisesti selittää, miksi tulisi toimia toisin. Englanniksi tämä ilmaus on call in. Toisaalta joskus täytyy huomauttaa. Pitää pyytää korjaamaan käytöstään välittömästi, eli call out. Tämä mun äidinkielen opettaja valitsi mun kanssa call outin. Enkä mä sitä call in -tyyliä oikeasti olisi pystynytkään 14-vuotiaana ottamaan vastaan. Se olisi ollut mulle aivan liian pelottavaa ja vielä enemmän häpeää herättävää joutua mun opettajan, suuren auktoriteettihahmon kanssa kahden kesken niin kuin semmoiseen puhutteluun, koska niin mä olisin sen kokenut. Se call out toimi ja mä muutin mun käytöstä ja myös ajattelua. Mun opettaja ei koskaan saanut sitä tietää. Liittolainen ei aina näe työnsä tuloksia. Sekin on hyvä muistaa. Liittolaisen pitää itse tehdä oma tunnetyönsä, käsitellä ne omat tunteensa, joita herää. On väistämätöntä, että liittolainen kokee välillä syyllisyyttä, häpeää, pelkoa tai arvottomuuden tunnetta. Sitä ei missään tapauksessa saa koskaan kaataa sen ihmisen harteille, jonka liittolainen yrittää olla. Valkoisena ihmisenä, kun mä en henkilökohtaisesti rasismista kärsi, mun pitää prosessoida mun tunteet itsekseni tai sitten toisten valkoisten ihmisten kanssa. Ja se on tärkeää. Muuten voi olla vaikeaa olla rohkea ja jatkaa liittolaisena. Liittolaisuus on jatkuvaa oman toimintansa reflektoimista, etuoikeuksiensa tunnistamista ja tunnustamista. Sen pohtimista, miten sitä osallistuu monesti tietämättäänkin rasististen rakenteiden ylläpitämiseen ja miten voisi jatkossa toimia paremmin. Liittolaisuus on ikuista opiskelua. Aina voi oppia uutta ja aina tulee oppia uutta. Liittolaisuudessa ollaan aina kesken. Se ei ole mikään suoritettu tutkinto tai matkan päätepiste, josta käsin sitten aina osattaisi toimia oikein. Se on ennemminkin, mä ajattelen, että se on niin kuin valtava määrä ovia, joista kunkin avaamalla eteen avautuu uusi näkökulma liittolaisuuteen. Ja myöskin sieltä ovesta avautuu uusi näkökulma siihen, että miten voi olla itse liittolaisena kitkemässä sitä syrjintää. Tänään mä availen tässä puheenvuorossani vain muutamia niistä ovista. Mutta
Mä kutsun sua mun kanssa matkalle availemaan lisää niitä ovia ja sitä kautta menemään aina vaan yhä syvemmälle sinne liittolaisuuteen. Yksi tärkeä englanninkielinen termi on tone policing. Suomeksi sanotaan esimerkiksi sävypoliisina toimiminen. Eli jos ihminen kuuluu näkyvään vähemmistöön, niin se on luonnollista, jos hän reagoi rasismiin vahvasti. Hänellä on täysi oikeus siihen, mutta sitä ei aina katsota hyvällä. Sävypoliiseja riittää. Niitä, jotka sanoo, että olisi pitänyt sanoa kauniimmin. Muista liittolaisena, että kun vähemmistöön kuuluvaa ihmistä sattuu, niin hänellä on täysi oikeus puolustautua. On äärimmäisen raskasta ja kuluttavaa tehdä se hillityn hallitusti. Aina se ei ole edes mahdollista, jos omat traumat triggeröityy. Liittolaisena sä voit aina itse valita sen tunnereaktio, jonka sä ilmaiset, koska rasismi ei osu suhun henkilökohtaisesti. Joskus on tärkeää, että reaktio on vahva, että liittolainenkin ilmaisee vihaa. Liittolaisena voi näyttää semmoisia tunteita, joita rasismia kokeva ihminen ehkä, ikävä kyllä, ei aina voi näyttää. Mä suren sitä, miten vähän meidän kulttuurissa hyväksytään näkyvään vähemmistöön kuuluvan ihmisen vihan ilmaisua. Aina on tärkeää puuttua rasistiseen puheeseen siinä tilanteessa, missä se tapahtuu, vaikka vaan todeten, toi ei ole ok, noin ei saa sanoa. Puuttua pitää silloinkin, kun paikalla ei ole ketään, kehen rasistinen kielenkäyttö kohdistuu. Sitten voi myöhemmin kahden kesken palata asiaan sen ihmisen kanssa ja selittää sille rauhallisesti, miksi niin ei saa sanoa, miksi se on rasistista. Kannattaa myös kärsivällisesti ottaa sen ihmisen tunteita vastaan, jotta se rauhoittuu ja pystyy vastaanottamaan jotain. Sitten voi vaikka johdattaa häntä lukemaan kirjallisuutta tai seuraamaan näkyvään vähemmistöön kuuluvia ihmisiä somessa, jotka tekee aktivismia. Meillä on valtava määrä tietoa vapaasti käytettävissämme. Muistetaan kuitenkin, että aktivismi ja kouluttaminen käy välillä työstä. Ja jos sisällön tuottaja haluaa tukea, niin usein Patreonin kautta se on mahdollista. Tasa-arvo ja yhdenvertaisuus vaatii jatkuvaa työtä, eikä niiden edistäminen voi olla vain syrjittyjen vähemmistöjen oma asia. Se on meidän kaikkien asia. Tasa-arvo ja yhdenvertaisuus etenee kunnolla vasta, kun syrjinnän vastaisessa työssä on mukana riittävästi liittolaisia. Tämä nähtiin esimerkiksi Tahdon 2013 kampanjassa. Siinä kun valtava joukko liittolaisia lähti mukaan taisteluun tasa-arvoisen avioliittolain puolesta. Mutta mitä jos teet parhaasi ja yrität olla hyvä liittolainen? Ja sitten näkyvään vähemmistöön kuuluva ihminen huomauttaakin sun käytöksestä, call-outtaa sut. Se voi tuntua kohtuuttomalta. Voi tuntua, että on tehnyt parhaansa, mutta mikään ei riitä. Se on se hetki, jolloin voi tuntua, että haluaa luovuttaa. Älä luovuta. Kun mä liittolaisena saan kuulla näkyvään vähemmistöön kuuluvalta ihmiseltä, että mun käytös on ongelmallista, ollaan tärkeän äärellä, jonkin pyhän äärellä. Silloin mun pitää sulkea suuni ja pysähtyä kuulemaan ihmisen tarinaa, pyhää tarinaa, ottamaan vastaan ja oppimaan. Ja samalla mun on tärkeää muistaa, että se ei ole sen vähemmistöön kuuluvan velvollisuus opettaa mua etuoikeutettua valkoista ihmistä. Mutta jos hän antaa mulle sen lahjan, että hän kutsuu mua vuorovaikutukseen kanssaan, niin mun on syytä kantaa vastuuni ja ottaa se kutsu kiitollisena vastaan, vaikka se vähän epämukavuutta mulle toiskin. Ei sovi unohtaa sitäkään, että yksilöiden väliset erot on aina suurempia kuin ryhmien väliset erot. Tarkoitan sillä nyt sitä, että voi olla, että yksi näkyvään vähemmistöön kuuluva ihminen pitää sun toimintaa hyvänä, kun taas toinen kärsii siitä. Mitä tehdä silloin? Usko vähemmistöön kuuluvaa ihmistä. Ota vastaan se, mitä hän sulle haluaa kertoa ja tarkastele sun toimintaa kriittisesti.
Vaikka kuinka sun puolustusmekanismit iskis päälle ja tekis mieli alkaa selitellä toimintaansa, niin älä tee sitä. Ole hiljaa ja kuuntele. Sen jälkeen taas tee itse se oma tunnetyösi ja perehdy lisää. Tunnista se, milloin sun on aika puhua ja milloin vaieta. Kun näkyvään vähemmistöön kuuluvat puhuu rasismista, vahvista heidän ääntään. Ja kun ne pyytää sulta jotain, vastaa siihen pyyntöön ja tee voitavasi. Sinä et ole keskiössä. Muista se aina. Kyse ei ole susta, liittolaisesta. Ei silloinkaan, kun käyt läpi raskaita tunteita. Käytä sun etuoikeutta ja valtaa sillä paikalla, jolla sä oot. Huomioi rasistiset rakenteet ja pyri aktiivisesti purkamaan yhteiskunnan eriarvoistavia rakenteita. Twitter. Se on pelottava paikka näkyvään vähemmistöön kuuluvien liittolaisille. Mutta se ei ole mitään sen rinnalla, miten tuhoava paikka se voi olla näkyvään vähemmistöön kuuluville itselleen. Ja usein onkin. Kun Black Lives Matter rantautui Suomeenkin, mä päätin ilmaista kantani Twitterissä. Asetuin näkyvään vähemmistöön kuuluvien tueksi. Mut maalitettiin ja mä pelästyin. Päätin vaieta. Mä oikeutin sen itselleni sillä, että mä teen niin paljon työtä tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden eteen seksuaalisuuden ja sukupuolen osa-alueella, että mun voimat ei riitä tähän taisteluun. Mä valitsin taisteluni, koska etuoikeutettuna valkoisena mä pystyin sen tekemään. Ja nykyään mua hävettää. Mä haluan kertoa tämän tuodakseni esiin sen, että vaikka kuinka haluaisi olla liittolainen, niin joskus ihminen antaa pelon tai mukavuuden halun voittaa. Onneksi aina voi valita uudelleen. Voi valita olla rohkea. Pitää valita olla rohkea, jos haluaa olla hyvä liittolainen. Syrjintään tulee puuttua, vaikka se voi johtaa konfliktiin tai siihen, että puhujaa pidetään hankalana tyyppinä. Pitää nousta aina yhä uudelleen, avata äänensä, vaikka vaikeneminen kuinka houkuttelisi. Kiusauksia meillä aina on, mutta meitä kutsutaan tekemään työtä eriarvoisuuden purkamiseksi. Syrjintä ja rasismi ei poistu itsestään. Se vaatii työtä. Ja mikään ei muutu, jos ei joku suutu. Mä en enää anna rasistien voittaa ja vaientaa mua, edes Twitterissä. Jos ei vielä tullut selväksi, niin haluan korostaa, ole rohkea ja puutu. Ja kun rohkeutta ei meinaa riittää, kun pelko, häpeä, syyllisyys tai arvottomuuden tunne saa vallan sun sisällä, käsittele sitä. Löydä sun sisältä myötätunto ja rakasta. Muista, että rakkaus on tekoja. Mieti, millaista näkyvää vähemmistöön kuuluvilla on, jos sullakin on niin raskasta. Kiitos, kun haluat olla liittolainen. Se on arvokas asia. Ehkä yksi kaikkein arvokkaimmista. Se on kutsu olla jalo. Jaloudesta puhutaan aivan liian vähän meidän ajassa ja yhteiskunnassa. Mutta se on sitten toisen puheen aika se.